tullaan lopetaan solvaan tästä kansasta tunneen aina puoli tuntia kerrallaan, niin siitä vaan minkälaiset vaan härät pallon, niin yhtä kautta kerralla tuonne meidän kölkkiin ottaa sen kuvan itsestään. Meitä vaan tulla kysymään mitä haluaa, ja vastataan mitä sattuu, ja toki otetaan myös niin kuin meidänkin kanssa pääsee kuvaan, että se ei ole pois suljettu, ja jäädään nimmareita toki. Sellaisen haluaa vielä. Ja tietenkin sitten, kun on käynyt tuossa kuvan ottamassa, niin kuka lähtee tuosta sitten saa lipparitarikin, niin ei tarvitse niin sanotusti kuivin suin lähteä pois tuosta kuvan jälkeen. Ei muuta kuin pistää ralli käyntiin, se on ensimmäisenä valoliina ja nuor se lähti. Rova. Rova. Rova, mennä. Täytyykö meillä mennä tuohon? Mennään me sille puolelle. Mä saan lähteä kivaa. Meillä on yleensä kamerakaulut.